Jaha, no niin. Nyt ollaan nyt siellä remonttityömaalla ja tuota niin katsellaanpas tämmösiä niinku harrastetason tuota niin remonttivärkkiä, että miten löytyisi tämmösiä mittavehkeitä. Niin tuota, ja mitenkä nämä pelloo sitten niinku käytännössä. Jos lähdetään vaikka tuosta liikenteessä, niin tuommoinen Kraftin-merkkinen tuota niin ristilinja laaseri on tässä kysseessä, tämän näköinen möykky. Tuossa on vähän tietoa, että niin, mitä se on syönyt ja tuota niin, siinä on tuommoinen jalaka sitten tietysti, että niin, mitä pystyy vähän muokkaamaan ja tuota niin, suuntailemaan tuolla tavalla. Ja sitten tämä toinen häkkyrä oli tämmönen monitoimimittari, eli tuota, niin sillä pystyy koolaukset katsomaan, että missä ne on, ja tuota, niin, sitten tuota, niin AC-puolen, eli tuota, niin noita virtajohtoja, ja sitten siinä on jonkunnäköinen vielä metallin tunnistinkin olemassa. Sitten kun käännetään tämä värkki toisinpäin, niin tuota niin tieltä rupeaa löytymään sitten tämmösiä, eli siinä on tuommoinen tuota niin laaseritoiminto, vähän niin kuin viivalaaseri tyyppinen, ja tuota niin sitten siinä on tuo, että valitaan otetaanko tuo ilmaisin puoli tai sitten tuonne kun pannaan, niin tuota saapi tuommoisen niin kuin ultraäänin mitan sillä, mikä on sitten tuossa tuo ultraääni tuota, niin lähetin vastaanotin. Jonkunnäköinen vatupassikin siinä näkyy olevan, että niin kuplaseikkailua tuolla putkessa tuolla tavalla. Mutta katsellaanpas vähän, että miten nämä pelloa käytännössä ja mitä niillä pystyisi tekemään. Joo, lähdetäänpä tuosta vaikka liikenteessä, eli tiellä kun lämminvesi tuota, niin batteriverkosto tämmönen on, harvemmin kylmää vettä on kuin kesällä, mutta tuota niin sen voi johonkin tämmöisen laittaa sitten sopivalle hallille kiinni ja tuota niin tuosta käynnistetään tämä systeemi. Ja sitten tuota niin se rupeaa piirtämään tuommoista viivoja. Tällä nyt ajetaan sitten semmonen korko, eli passataan tämä korkeus johonkin toloppaan, niin jos sen laittaa vaikka kiinni, niin tuota missä se on hyvä. Niin se piirtää tuommoisen tuota niin viivan tuonne seinälle. Katsotaanpa sitä, että ne millekä se rupeaa näyttämään. Eli tuommoinen ristiviiva tullaan hyvin pitkälti. Ja ajetaanpa se tuonne nurkkaan tuolla tavalla tuo risti. Eli käännetään tätä häkkyrätään, niin tuolta se rupeaa tulemaan tuolla tavalla. Ja passataan se sillä tavalla, jotta niin se menee tuon nurkan mukaan tuo systeemi. Tuolla tavalla. Eli nyt kun mennään tänne kahtumaan, niin näkyy tuo laaseri piirtämä viiva tuossa seinällä tuolla tavalla. Ja se mennään sitten tuonne niin kuin kattoon ja tieten niin alaspäinkin. Tässä meidän remonttikohteessa nyt sillä tavalla on, että niin tuossa on kyprokkiseinneen tuota niin tehtynä. Passataanpas vielä vähän tuota viivoa tuohon, että missä kulukko on tuossa saamassa suurin piirtein. Katsotaan, mitenkä se olisi hyvä, eli pikkusen ylöspäin. Niin noin, ja tuota niin sitten tuo nurkka passataan tuonne. Tuolla tavalla. No nyt tästä näkyy sillä tavalla, että niin aika hyvin on niin kuin kohdallaan. Pientä heittoa on tietenkin, että niin tuota niin sanotaan, että niin vanhaan taloon ei anna suoria nurkkia sua hyvin äkkiä, mutta tuota niin levysaamat kulukkoa tuolla melkein kohdillaan tuolla tavalla.
Eli täällä nyt pystyy sitten tekemään semmosia esimerkiksi, että jos tuota niin lähdetään vaikka laatotusta tekemään, niin voi jää ottaa se korko tuosta, se näyttää sen, kun se vaateroo itsensä niin kuin tuohon hyvin pitkälti niin kuin vaateriin tuolla tavalla, eli siinä ei paljon tule heittoja. Pannaanpas tuo valo poikkea, niin katsotaan näkyykö paremmin. Nyt näkyy paremmin. Niin tuota, tieltä voi jää sitten tästä laaseriviivasta tuota, niin lähteä rakentamaan esimerkiksi laattoja ylöspäin, tapetin reunoa, levysaamoja ja kaikkia, että ne sattu suurin piirtein haulilleen tuolla tavalla, niin tämä on hirmu kätevä siinä suhteessa. Ja tuota, niin sittenhän sillä pystyy tuommoisia niin lattiakorkoja tai korkoja yleensä kahtelemaan, niin katsotaanpas miten ne toimii. Nyt jos lähdetään vaikka korkoja kahtelemaan, niin tuota, tämähän voi kääntää semmoisen sopivaan asentoon, että niin mikä se on. Tuolla tavalla esimerkiksi tuota, niin nyt sitten tuota, siinä voi käyttää jotain tuommoista pölökkyä. Joku rimaanpätkä tai tämmönen, mikä nyt löytyy. Ja tuota, niin otetaanpas muuten mittakin tähän vielä, niin helpottaa asioon. Eli kun tuo listan takaa joku tämmönen tuota niin suora puu on, niin tuota pannaan se siihen lattiaan ja katsotaan minnekin se piirtää sen viivan. Eli tuota niin nyt se olisi tuossa. Pannaan siihen vaikka tuommoinen merkki tuolla tavalla. Ja nyt kun lähdetään tämän puun kanssa kulkemaan tuota niin muualle, niin siellä me nähdään sitten, että niin tuota paljonko tämä lattia heittää milläkin matkalla. Eli tuolla matkalla nyt tuli semmoinen niin kuin 2 mm suurin piirtein, se on tuossa nyt se toinen merkki. Pannaanpa siihen merkki tuolla tavalla ja käännetään vähän eteenpäin. Nyt kun se on lattiassa tuossa, niin tuota niin siellä näkyy, että se heittää sitä edellisestä merkistä tuota niin millin suurin piirtein. Niin sillä tavalla niitä näkyy niitä korkoja sitten pidemmälläkin matkalla, että niin paljonko se lattia on kallellaan takaa joku muu, että ihan hyödyllinen värkki, että tullaan suurin piirtein suoraan laitettua kaikki ja tuota niin sillä tavallahan se sitten vielä on, että kun tuota jos on joku vanhempi rakennus, tai no ei varmaan monessakaan rakennuksessa ihan suoraan kaikki menee, mutta tuota niin sillä saapi kuitenkin semmoisen niin kuin lähtötason ja sitten vähän himmailtua sitä, että niin mitenkä se männöö sitten vaikka tapetin vetoakin, että sen löytyy se lähtötaso, että niin aika kätevä on semmoiseksi niin kuin mittariksi. Ristilinjalla on esimerkiksi tämäkin. Ja nyt jos se käännetään vinnaan, kun on se itsensä vaakittanut, niin tuolla pallaa tuo vihreä valo tuossa päällä. Jos tämä käännetään vinnaan, tämä murikka, niin sinne tulee punainen valo sitten. Se sammuu tämä systeemi. Sitten kun käännetään takaisin tuossa, niin tuota niin se käynnistyy tällä tavalla. Ja alkaa piirtämään sitä viivoa. Siellä on semmoinen tasapainotettu prisma vaan tuolla sisällä ja semmoinen pikkuinen puolijohen laaseri, niin se aina pysyy niin kuin oikeassa asennossa, eli suorassa. Ja siinä nyt ei itsessään ollut hirveästi sitä heittoa sitten. Millä matkalla se nyt oli, en muista, mutta tuota niin suhteellisen tarkka. Semmoinen häkkyri. Ja tuosta kun se sammutetaan sitten,
niin tuonne tullaan sitten tuommoinen kynsi eteen, niin se niin kuin lukittaa tuon prisman tuolla, että niin se ei liiku ennen minnekään, kun sitä kuljetellaan. Tämmöiset ei maksa kovin paljon ja tuota niin on hirveän kätevä sitten tämmöisessä harrasteremonttikäytössä ja varmaan muuallakin. Katsotaanpas toinen värkki. Joo, eli lähdetään tuota kaulaustunnistinta ja sähköjohtajan tunnistinta ja metallin ilmaisinta ultraäänimittoa laseria testoamaan. Eli tässä on aika paljon niin kuin yhdessä murikassa ja tuota niin tuommoiset näkyy olevan nuo tyyppitiijot siinä. Näkyyköhän liian kamerakuvassa mitenkään, mutta tuota niin. Jos tuosta nyt vaikka otetaan tuommoinen asento kuin tuota niin stud-lukkoa tuolla, eli tuota niin antaa olla sen siinä ja sitten tuolla on tuommoinen nappi sivussa. Eli kun se käännistetään, niin tuota kalibroidaan tämä mittari. Ja sitten kun sitä lähdetään liikuttamaan, niin huomataan, että sinne tullaan tuommoiset tuota, niin nuolet. Ja aina missä se on nuolet ja tuo pallukka pallaa, niin, kun, niin siinä on se koulauksen kohta. Eli tuota sieltä löytyy puuta takkoa sillä. Eli seuraavaksi otetaan sitten vaikka tuommoinen AC-johtotoiminto. Eli se mittoo sitten, että missä on sähköjohto seinän takana, niin taas pannaan mittari seinälle tuolla tavalla ja painetaan sivunappia ja odotellaan vähän aikaa, että se kalibroittuu siihen, missä ei ole sähköjohto. Sitten kun lähdetään kuljettamaan tieltä, niin nähdään, että niin nuolet lähtee tulla juoksemaan, sähköjohto lähestyy, niin se on tuossa. Sitten kun tuu vaan takaisinpäin, niin ne herkkii. Eli se haistaa sen sähkökentän, mitä siinä johossa on sitten. Eli tuolle kohti ei niinku ruuvia kannata hirveästi kiertää. Tuolla tavalla. Sitten seuraava. No seuraavaksi siinä on sitten tuommoinen niinku metallilukko tuolla. Eli tuota niin, se on niinku metallipaljastin tuommoinen. Niin taas sama homma, niin tuota pannaan tuohon seinään kiinni sen ja painetaan tieltä sivunappia ja odotellaan, että se kalibroittuu ja sitten lähdetään ehtimään, että niin löytyykö tieltä jostakin metallia, eli se haistaa sen sähköjohon, mikä on tuossa. Löytyykö tuota niin jotain ruuvin kanttia tieltä. Ei ole tällä kohti. Mennäänpäs eteenpäin. Eli kalibroidaan sen nyt toiselle kohti ja tuota sitten ruvetaan ehtimään. Ja tuolta löytyy metallia. Eli koulauksessa on tuolla levy alla ruuvi. Ja tuota niin tuossa näkyy oleva ruuvin kanta kanssa. Että se haistaa hyvästi kyllä nämä. Tuolla tavalla. Hirmu kätevä. No entäs sitten? Seuraavaksi kiennetään se tuonne laaseripuolelle. Eli tuota, niin tänne syttyy laaseri. Tällä tavalla. Ja nyt kun se pannaan tuohon seinälle, niin nähdään, että sillä piste liikkuu ja se piirtää tuommoisen viivan samalla tuohon. Että niin. Ja sitten kun siinä on semmoinen pikkuinen vatupassikin olemassa, niin tuota sillä pystyy katsomaan suurin piirtein sen suoraan, että niin, milloin se on niin kuin vaaterissa. Niin tälläkin pystyy sitten lajissa tuota niin suoria linjoja tekemään, mutta tämä ei ole niin tarkka kuin tuo ristilinjalaseri. Mutta ihan kätevä kuitenkin jossakin tapauksissa. Ja sitten seuraava. No sitten otetaan tuosta tuota niin tuommoinen viimeinen toiminto tästä mittarista, eli distance. Ja tuota niin nyt meillä on sitten nuo napit käytössä tuossa keskellä. Ja näyttöön tuli tämmönen, eli se
mittailu on siellä sitten tuota niin pittuuksia, niin katsotaanpas mitä tuo tekee. Mitenkä öyhähtää, kun tuota niin pannaan tuonne vastapäiseen seinään ja painetaan reaat. Niin tästä sinne on tuota 1,56 metriä. Tuolla tavalla. Sittenhän sillä on näitä kaikennäköisiä muistitoimintoja. Ja mode-toimintoja, eli pystyy tuommoisia niinku tilavuuksia laskemaan. Eli tuossa lasketaan nyt neliöitä ja sitten kun modesta painetaan, niin nyt on niinku tilavuus, eli kuutioita. Niin mitataanpas tästä nyt vaikka sitten tämä potero, että paljonko tämä on. Eli tuossa nähdään tulos, eli vaijoita 7 neliötä on sitten tämä potero tässä. Eli tämmöinen tappaus. Käteviä mittaria kaikkiaan. Ja tuota, niin siellä on sitten, että niin mittaako se tosiaan tuota, niin tuommoisia ykkösmittoja jostakin johonkin. Tai sitten tuota niin neliöitä. Taikka sitten tilavuuksia. Joo, mutta semmonen tappaus tällä kertaa. Tämmöiset pikkuset värkittiin on remonttihommissa ihan hyviä vehkeitä. Palataan astialle.